Hello ja tervetuloa uuden videon pariin. Yes. Tervetuloa videoon, mitä kukaan teistä ei varmaan ikinä ole osannut odottaa, että mä tekisin tällaista videota. Mutta tänään, niin kuin sä varmaan otsikosta jo luitkin, mutta jos et lukenut, niin mä aion nyt kertoa sulle, että mä aion tänään kopioida Janne Naakan Instagram-kuvia. Kyllä, kuulit ja luit aivan oikein. Tällainen videotrendi pyörii YouTubessa noin yli vuosi sitten, että mä tiedän, mä oon tulossa vähän jälkijunassa tämän suhteen, mutta se mikä sai mut tekemään tämän videon oli se, että te ootte mulle eri sosiaalisissa medioissa laittanut viestiä, että hei, onks kukaan ikinä sanonut sulle, että sä näytät vähän Janne Naakalta, että sä vaikutat vähän Janne Naakalta, ja mä oon silleen, no joo, onhan sitä pari kertaa ihmiset tullut sanoo kyllä. Ja mä voin sanoa itse henkilökohtaisesti, että mä en ite näe minussa ja hänessä mitään samaa millään tapaa. Mä teen tän videon vaan sen takia, koska tää on tällainen hassun hauska video. Ja tässä videossa nähdään, että kuinka paljon mä näytän häneltä. Eiköhän vaan sukelleta näiden kuvien pariin. Let's go. Ensimmäinen kuva, minkä mä kopioitin, niin oli tällainen kuva, missä Janne pitää ruusua hänen suussansa ja hänellä on erittäin tuima ilmekatse. Ja mulla ei ole noin paksua ja tuheata tukkaa, mitä hänellä on, mikä ulottuisi jonnekin tänne asti ja joka olisi vielä pikkasen blondikin. Niin mä yritin tehdä parhaani mun hiusteni kanssa ja saada ne erittäin näyttämään pitkältä ja tuuhealta. Kattokaa, mä itken. Nyt joo. Ja kaiken lisäksi mulla ei ollut elossa olevaa ruusua, joten mun piti käyttää sellaista erittäin kuihtunutta, kuivaa ja elotonta ruusua. Yllättävästi se kuitenkin jollain tapaa toimi. Mä varmaan pidän tuota ruusua viimeiset 5 minuuttia mun suussani. Musta tuntuu, että mä vihdosta viimein sain sellaisen kuvan, mitä mä halusinkin. Tässä tulee paljastus, että miltä mun kuva näyttää verrattuna Jannen kuvaan. Loppujen lopuksi mä oon älyttömän iloinen ja tyytyväinen, miten tää kuva, että minkälainen tästä... Loppujen lopuksi mä oon erittäin tyytyväinen siitä, minkälainen tästä kuvasta... Mitä mä puhun? Oikeesti mun on mentävä äidinkielen kursseille, koska mun puhe ja suomen kieli ei toimi enää ollenkaan. Sitä mun piti sanoa, että mä oon erittäin tyytyväinen siitä, miten mun kuva onnistuu. Tää kuvan väri oli aika lailla samanlainen mitä Jannen, mutta tietenkin tässä on paljon eroavaisuuksia, kuten minun ja hänen kasvonpiirteensä on ihan erilaiset. Musta tuntuu, että mä oon aika lyhytkasvoinen ihminen ja Jannen kasvot on aika pitkähköt, voiko niin edes sanoa, en tiedä. Ja siinä kun mä yritin ottaa sitä kuvaa, se ruusu mun suussani, niin mä en ymmärrä miten mä yritin mutrustaa mun huuliani vaikka kuinka paljon. Ja mä en ymmärrä miten Janne saa mutrustettua sen huulet vielä kun asteikolla 0–10 mä antaisin tälle arvosanaksi. Musta tuntuu, että mä antaisin jopa oikeesti 9, koska mä oon aika ylpeä itsestäni. Tää seuraava kuva on siis tällainen erittäin iloinen synttärikuva, missä Janne pitää 2 ilmapalloa hänen käsissänsä ja hän feikki nauraa kameralle. Ja mistähän me sitten tiedämme, että nauraako hän oikeesti vai ei? Näyttääkö tää jotenkin tyhmältä? Musta tuntuu, että tää näyttää jotenkin tyhmältä. Tässä tulee nyt paljastus, että miltä mun kuva näyttää verrattuna Jannen kuvaan. Mä en oo kauhean tyytyväinen tähän kuvaan. Tää väri on ihan erilainen tässä mun kuvassa verrattuna Jannen kuvaan. Ja noi ilmapallokin näyttää niin feikeiltä, kun mä yritin photosopata ne ihan vaan sen takia, koska niin, mullahan ei oo ilmapalloja ehkä täällä ja mä en jaksanut mennä ostaankaan niitä. Asteikolla 0–10, ehkä 5. Se on ihan ok, hyvä ois tälle kuvalle. Kun mä näin tän viimeisen kuvan, minkä mä aion nyt kopioida, niin hänen Instagramissaan, niin mä olin silleen, että mun on pakko saada toi mun Instagram-feediin. Se on tällainen ystävänpäiväkuva, missä Jannella on tällainen kukkakimppu kädessä. Mä en oikeesti osaa puhua. Ja niin kuin mä sanoinkin, niin mullahan ei oo elollisia ruusuja minun kodissani, niin piti vähän improvisoida. Mä sitten
Aion käyttää tällaista mun siskon tekemää kukkakimppuhökötystä. Ja sitten kun mä muokkaan sitä kuvaa, niin mä muokkaan näistä ruusuista punaisia ja miltä mun kuva näyttää hänen kuvansa verrattuna. Rumpuja näin. Mä näytän aika elottomalta ja aika vampyyriltä tässä kuvassa. Ja toi kukkapuska nyt näyttää vähän miltä näyttää, koska mun piti photoshopata loppujen lopuksi noi Jannen kuvasta olevat ruusut niin mun kuvaani. Mä aika paljon facetulletin mun kasvoja valkoisemmaksi enemmän, koska Jannen kasvot oli tossa aika valkoisettiin sen takia. Eli jos haluatte videota, missä mä kopioitten eri sarjojen vampyyrejä, niiden kuvia, kohtauksia, niin laita kommentti alle, laita peukut pystyy. Jos mun tausta ei olisi näyttänyt noin spraymaalatun näköiseltä ja mun kukkakimppu olisi ollut oikeita ruusuja täynnä, niin taisi ollut 10 arvoinen menestyskuva, mutta näin loppujen lopuksi mä annan tälle ehkä jopa 8, koska tässä on kaikki muu meni hyvin, paistoi tausta ja toi ruuskimppu. Nyt mä sanoin, että mä näytän tuossa kuvassa hyvältä, mutta mikään muu ei. Oh well. Siinä oli kaikki kuvat, mitä mä tällä kertaa kopioitin. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta, jos tykkäsin, laita peukut ylös ja tilaa tää kanava. Ja kommentoi toki tonne kommenttiboksiin, että kenen kuvia mun pitää seuraavana kopioida, koska musta tuntuu, että mä teen tälle videolle jatkoa. Ja vaan sen takia, kun loppujen lopuksi tämän videon tekeminen oli aika kivaa. Kiitos kun katsoit ja me nähdään seuraavassa videossa. Oikeesti mä tarvin sellaisen tosi iloisen outro-biisin ja sellaisen kivan outro-biisin. Jos mä löydän sellaisen kivan outro-biisin, niin se tulee tähän.